Suomen ensimmäinen mansai-koomikko, räppäri, tuottaja, muusikko, viihteen monitoimimies, Aapo Alare. Tässä vieressäni on kunnia esitellä, hän on... Terve vaan, mä olen Mansaidu Oho ja olemme serkuksia keskenään ja tullaan täältä Turun seudulta ja Mansai tosiaan lähti meillä Gent Takagi. On tässä nyt Mansai-kilpailu, se on ikärajaton. Eli onko nyt niin, että tänään ei esitetä aikuisten mansaita? Mansaidu Oho, Suomen lain äärirajoilla. Älä sano, että sä oot unohtanut tämän meidän Mansai-kilpailun ja nyt meidän olisi pakko mennä tuolla sun aikuisten törkymansaan. Älä sano. Toisaalta Suomessahan on sananvapaus. Ehkä mä voin sanoa tässä, että se on käynyt vähän niin kuin just näin, mutta me voidaan leikata ne pahimmat kohdat pois. Avo, tässä kilpailussa palkitaan Suomen paras mansai. Ei Suomen lyhin mansai. Nyt, come on, joku toinen idea. Mun pitää lähteä nyt vessaan. Moro! Vessaan.